Hyvää maanantaipäivää kaikille. Tämä on varmasti monella tuttu paikka. Tästä on tehty monet nämä kännilive ja maistelut ja tällaiset. Mutta se mistä mä puhuin, mä otin yhden videon puheessa tuolla kun terapiassa se puhui näistä harjoituksissa, no joku mindfulness harjoituksiin. Eli aina esimerkistä, silloin kun tulee tiettyä niin kuin näitä tällaisia niin kuin, tietyt niin kuin tällaiset fantasiat. Tietyt tällaiset fantasiat, kun tulee noin mieleeni. Olisi sitten tarkoitus, että tehtäisiin niinku tällaisia harjoituksia. Ja yksi tällainen harjoitus olisi, eli laita silmä kiinni. Ja oot tietysti ihan hiljaa ja sitten niinku sillä heuraa sitä omaa hengitystä. Mä kokeilen yte. Näin pitäisi tietysti hillokokeilla sitten, kun tällaiset niin kuin, tulee mieleen, jos ne kaikki tällaisia niin kuin, tiettyjä fantasioita, niin hillo pitäisi tehdä noita harjoitteita. Ja luultavasti niitä on paljon enemmänkin, mikä sitten tulee selville terapiassa ja näin. Ajattelin vaan siitä, tämä vire on tehdä, koska sitä on joskus kyynyt mitä harjoituksia. Niin ne oli just tollakin harjoituksia. Muistan vaan itsestäni sen verran, että silloin kun oli sitä hirveä hammassärky, että sänkyt pystynyt nousemaan. No sitten oli pakko, kun menin hammaslääkäriin. Niin silloin mitään muuta ei ole mielessä, eikä minkään muuhun keskity kuin siihen kipuun. Et kipu niin kuin vie tällaiset niin kuin tietyt niin kuin fantasiat pois mielestä. Ja tietysti tällaiset, mitkä kans vie pois mielestä, niin on ulkoilu ja tällaiset kaikki. No, tarvii tosiaan kokeilla. Ja luultavasti, kun mulla on, nyt on viikko siihen aikaa, niin on se terapia, niin luultavasti sitten tulee enemmän tietoa näistä harjoitteluista ja näin. Mutta hyvää maanantaipäivää jatkolle ja ennen kuin kukaan yhyy videoon, niin katsotaan, jos mä teen jumppavideo. Koska nyt mulla on teen tuon myhdei-video, koska sitä on toivottu niin paljon, niin se on tällä viikolla nyt kohokohta. Ja sitten tässä Kuopio-jutusta, niin kuin, että menkö vai ei. Tarvinnut kuitenkin alustella ja muistaa, että tämä voi jollakin, tämä on laittanut tämän rolli. Vähän kuulostaa kummalta, että se niin kuin maksaisi niin kuin ne, tai ne maksaisi matkan ja yöpymisen, koska se on aika kallista, koska Kuopio on niin pitkällä. Ja kaikki ainoastaan sen takia vaan meidän avaa jonkun kuoharipullo, että vähän kuulostaa ihmeelliseltä. Vaikka on tietysti nyt jotakin Kuopio vaan eikin ottanut yhteen, voitaisiko nähdä samalla. Ja kyllä se varmaan onnistuisi, jos tämä ei ole rolli. Mutta onko rolli, niin jää nähtäväksi.